Kohut perussuomalaisten puoluekokouksen jälkeen eivät ota laantuakseen edes keskellä kesää. Tänään Uusi vaihtoehtoryhmän kansanedustaja Matti Torvinen julkaisi tiedotteen, jossa hän syyttää perussuomalaisia jäsenten uhkailusta ja pelottelusta. Torvisen mukaan puolue yrittää toiminnalla estää mahdolliset loikkaukset. Perussuomalaisten uusi puheenjohtaja Jussi Halla-aho kiistää Torvisen väitteet. Eivät perussuomalaiset uhkaile ja kiristä ketään, mutta on selvää, että perussuomalaisten ei pidä antaa ylikunnallisia paikkoja perussuomalaisten mandaatilla sellaisille henkilöille, jotka aikovat lähteä perussuomalaisista. Perussuomalaisten eduskuntaryhmä hajosi pian kesäkuussa pidetyn puoluekokouksen jälkeen, kun iso joukko kansanedustajia lähti ja muodosti oman eduskuntaryhmän. Nyt kansanedustaja Matti Torvinen kertoo kuulleensa useilta ihmisiltä, miten hänen entinen puolueensa pelottelee tai kiristää eroa harkitsevia jäseniään pitäkseen nämä puolueessa. Moni perussuomalaisten kunnallispoliitikko on Torvisen mukaan jäänyt puolueeseen vain, koska he pelkäävät menettävänsä luottamuspaikkansa puolueenvaihdon seurauksena. Minulla ei ole tietoa tällaisista uhkauksista ja mä näkisin, että tällaiset puolueen loikkausta suunnittelevat henkilöt toimivat hyvin epärehellisesti, jos he yrittävät saada perussuomalaisten kautta itselleen luottamustehtäviä. Torvisen mukaan puolueen loikkareita uhkaillaan myös puolueen veron perinnällä ulosoton kautta. Halla-aho kiistää tämänkin. Jos henkilö lähtee puolueesta, liittyy toiseen puolueeseen, niin silloin hän ensinnäkin luopuu kaikista perussuomalaisten mandaatilla saamistaan luottamusasemista ja toiseksi hän ei tietenkään sitten enää joudu maksamaan myöskään puolueen veroa perussuomalaisille.